No niin, alumiinisten vakuumipussien käyttö. Eli meillä on lavan pusseja tässä. Tässä on 250 millilitraa, puoli litraa ja litrainen pussi. Nämä on sellaisille tuotteille tietenkin tarkoitettu, mitkä pitää olla valolta suojattuna. Tai sitten muuten vaatii tuollaista niinku kestävämpää, ryhdikkäämpää pussia. Mulla on tässä vanhat kahvijämät, mitkä laitan nyt malliksi tonne talteen. Eli näihin nyt joku pakkaa esimerkiksi vaikka humalaa tai jotain muuta sellaista, mitä halutaan pidempi aika säilyttää niin, että se on valolta suojassa. Alumiinipusseissa on tärkeää, että meillä on hitsausaikaa riittävästi, eli pannaan hitsausajan säätö 10. Käännetään tää keskisauma täältä ylöspäin, pussi paikalle, manuaalisaumauksella ja sitten kansi kiinni ja lähdetään imemään sieltä paine pois. Paine rupeaa sieltä lähtemään ja se ei ihan niin nopeeta ole kuin tässä muovipusseissa. Sitten kun siellä on riittävä paine saavutettu, niin sen jälkeen päästään hitsaamaan manuaalisaumauksella. Hitsaus on tehty ja tiivis paketti, jotain mikä tarvitaan saada riittävän hyvää suojaa ja muovipussi ei riitä.